Terveiset Etelä-Karjalasta ja kiitokset kutsusta tulla kertomaan tästä tahoautomallista. Minä olen Riitta Vento ja toimin kehittämiskoordinaattorina tässä Etelä-Karjalan Lapessa ja sitten toinen puoli minusta tekee sitten töitä tuolla lasten ja nuorten mielenterveys- ja päihdepalveluissa. Ja tässä kehittämiskoordinaattorin ominaisuudessa olen saanut osallistua sitten tähän liikkuvan palvelun malliin koulukieltäytyjille. Ja tämä taho-nimi tulee tästä En taho, ja tämä on nimi löydetty tuolta meidän Saimaan koulun oppilailta, ja Saimaan koulu on meidän erikoissairaanhoidon potilaille tarkoitettu koulu. Ja siellä oli tämmöinen nimiehdotus tai nimikilpailu, ja siellä he toi tämän En taho -termin, mistä sitten tuli tämä tahoauto, ja me mietittiinkin siinä meidän työryhmässä, että tämä on aika hyvä nimi, että meillähän on tässä suunnittelussa ja tässä työssä kyllä monta tahoa ollutkin mukana, että tämä on tämmöinen monimerkityksellinen nimi. Mutta vähän tästä kehittämisprosessin monialaisuudesta. Eli tämä ajatus tästä tahoautosta, joka meillä tarkoittaa siis tämmöistä matkailuautoa, joka liikkuu sitten niiden koulukieltäytyjien luokse, niin tämä on lähtenyt ihan siitä nuorisopsykiatrian käytännön tarpeesta. Meillä on vuosia tehty jo sitä työtä, että sitä suunnataan sinne kasvu- ja kehitysympäristöön, ja meidän työntekijät on liikkunut kouluissa ja kodeissa, ja tämä oli jollain automatkalla tämä ajatus syntynyt, kun oli keskusteltu siitä, että joskus on käyty jonkun nuoren kanssa keskustelua siitä koulunkäynnistä saunalauteiden alla, niin sitten mietittiin, että mitä me voitaisiin keksiä jotain uutta niin kuin tähän tämmöiseen isoon ja jotenkin semmoiseen hankalaan ja monitahoiseen pulmaan. Ja siitä lähti sitten tämä autoajatus. Ja Eksotella on kokemusta näistä liikkuvista palveluista. Et meillä on ollut jo vuosia käytössä tämmöinen malluauto, joka tarjoaa niin kuin terveydenhuollon palveluja koko tälle Etelä-Karjalan alueelle. Ja sitä mietittiin sitten alkuun myöskin sen malluauton hyödyntämistä tässä, mutta että sitten tämä tahoautomalli lähti tästä Lape-hankkeen myötä niin kuin liikkeelle. Ja sitä, että tämä tarvii niin kuin tähän työhön ja tähän kehittämistyöhönkin on tarvittu monta eri sektoria yhdessä miettimään. Juuri ehkä sen takia, että koulukieltäytyminen on ilmiönä myös hyvin tämmöinen monimuotoinen. Ajateltiin, että se yhteinen ymmärrys niin kuin auttaisi meitä saamaan semmoisen hyvän kokonaiskuvan siitä tilanteesta. Ja meillä täytyy olla semmoinen jaettu käsitys tästä tehtävästä. Meillä on ollut ihan alusta asti tässä suunnittelussa mukana opetustoimi, sitten on ollut oppilashuolto, nuorisopsykiatria ja tietysti sitten eilen paljon puhuttiin siitä perhelähtöisyydestä ja siitä, niin mietitään myös, että tämä läheisverkosto on hyvin tärkeä toimija tässä tietysti. Ja ajatellaan, että tällä ryhmällä me voidaan niin kuin suoriutua tämmöisestä vaativasta tehtävästä, että se vaatii sitä ylisektorien ylittävää yhteistyötä. Ja tässä vähän karttaa, jos kukaan ei tiedä, missä Etelä-Karjala sijaitsee, niin siellä itärajalla ollaan. Ja meidän maakunta on tämmöinen pitkulaisen mallinen ja on aika pitkät välimatkat. Ja meillä niin kuin Lappeenrannassa ja Imatralla, mitkä on nämä isommat kaupungit, niin siellä on tarjolla lasten- ja nuorisopsykiatrian palveluja. Mutta että tarkoituksena on, että tämä tahoauto liikkuu sitten koko maakunnan alueella. Ja tavoitteena on saada nämä koulupudokkaat takaisin kouluun ennen kuin se koulupoissaolo pitkittyy ja aiheuttaa sitä syrjäytymistä nuorella. Että koulukieltäytyminenhän nähdään hyvin tämmöisenä vakavana syrjäytymistä aiheuttavana tekijänä, joka sisältää tätä taloudellista, psykologista ja sosiaalista syrjäytymistä ja myös näitä ihmissuhdevaikeuksia. Ja
Tätä on mietitty, että tämä tarjoaisi apua niille nuorille, joita tämä meidän nykyinen palvelurakenne niin kuin huonosti tavoittaa. Ja tämä mahdollistaa tämän sekä koulun että myös sen hoidollisen tuen tuomisen ihan sinne kotiovelle niissä tilanteissa, jolloin se nuori ei lähde kouluun tai ja vanhemmat ja perhe on niin kuin kykenemättömiä sitten auttamaan tai toimittamaan sitä nuorta kouluun. Ja koko ajan se tavoite on, että se yhteys sinne omaan lähikouluun saadaan aikaiseksi. Kohderyhmänä meillä on yläkouluikäiset nuoret, jotka on jäänyt pois koulusta, ja mitä nämä muut auttamisen keinot, esimerkiksi niin kuin polikliininen työskentely ja kouluneuvottelu tai intensiivisen avohoidon jakso, niin ei semmoiset keinot on ollut tehottomia, niin silloin mietitään sitten tätä tahoauton apua. Nämä nuoret on syrjäytymisvaarassa. Aika usein ne sosiaaliset kontaktit on kaventunut, he on jäänyt sinne kotiin, se vuorokausirytmi pyörähtää niin kuin ympäri ja se aika sitten helposti kuluu esimerkiksi pelaatessa. Tämä on varmaan se kuva näistä nuorista. Mä vähän koitettiin etsiä sitten tilastotietoa ja sitä oli huonosti löydettävissä. Ja oppilashuollolta kyselin, että kuinka paljon näitä koulukieltäytyjä niin kuin Etelä-Karjalassa on. Ja heidän semmoisen varovaisen arvion mukaan niin saattaa olla semmoinen muutama kymmenen kouluvuoden aikana, mikä on kuitenkin aika paljon, että jossain vaiheessa ne on. Ja sitten tietysti siellä se koulunkäynti voi uudestaan käynnistyä, mutta et kuitenkin. Ja kokonaan nämä koulupudokkaat on niin kuin koko maassa vähentyneet, samoin Etelä-Karjalassa. Että sieltä näkee, että tuo 2016 vuoden prosentti on vaan se yksi. Mutta toki sekin on hyvin merkittävä niin kuin luku. Ja kouluterveyskyselyssähän on kysytty tätä läheisten ystävien määrää ja koulukiusattujen määrää. Ja sekin yksinäisyys ja tämä kiusatuksi tuleminen on vähentynyt meillä Etelä-Karjalassa, mutta edelleen, niin kuin noista viivoista näkee, niin se on 2 kertaa yleisempää poikien kuin tyttöjen parissa. No sitten näistä toimintaperiaatteista. Eli tilanne aina räätälöidään yksilöllisesti jokaisen oppilaan kohdalla. Käytännössä meillä tullaan tähän toimintaan niin tämän oppilashuollon monialaisen asiantuntijaryhmän kautta. Ja siinä työskentelee meillä nyt autossa semmoinen työpari, mikä tulee nuorisopsykiatrian intensiivisestä avohoidosta, joka tarkoittaa tämmöistä tiivistettyä avohoidon mallia. Ja sitten työparina sieltä tulee oppilashuollon koulukuraattori. Ja oikeastaan tämän suunnittelun ja yhteistyön niin kuin on mahdollistanut sen, että meillä Eksotessa niin oppilashuollon kaikki työntekijät on Eksoten työntekijöitä. Että he on tämän yhden työnantajan palveluksessa, että he ei ole kuntien työntekijöitä. Että se on ollut semmoinen iso etu tässä suunnittelussa. Ja tämä toimintahan on nyt vasta alkamassa, että meillä ei ole tietysti nyt tässä vaiheessa kertoa kokemuksia siitä, että miten tämä on mennyt tai tulee onnistumaan. Että auto itse asiassa saadaan tällä viikolla, että torstaina se auto meille tulee. Että toivotaan, että sitten myöhemmin voidaan kertoa, että mitä uutta ja mitä opittiin tästä toimintatavasta. Mutta tarkoitus on, että meillä on semmoinen intensiivinen hoitojakso 1-2 kuukautta. Ja silloin pyritään sitouttamaan se nuori ja perhe siihen hoitoon ja saadaan sitä nuorta palaamaan sinne omaan kouluun. Toimintaa arvioidaan siinä oppilashuollon monialaisessa asiantuntijaryhmässä viimeistään, kun se jakso on alkanut, niin kuukauden kuluttua siitä. Ja tuossa on mainittukin, että pilotointi alkaa nyt ja aloitetaan se 2 niin kuin pilottialueella. Että tarkoitus on tarjota sitä sekä kaupunkikouluihin että niihin maaseutukouluihin ja arvioidaan sitä toimintaa koko ajan. Että työryhmä, joka tätä
työtä on suunnitellut, niin kokoontuu joka kuukausi ja mietitään myöskin tässä tätä päivän sanaa ketteryyttä, että mitä ollaan opittu ja mihin sitä on tarkoitus suunnata ja mikä on ollut hyvää ja mitä pitää kehittää. Ja sitten vähän tästä prosessista, miten se lähtee. Elikkä ensin on tietysti nämä koulun ja oppilashuollon omat tukitoimet, että siellä on tietysti heillä suunniteltu, että miten ja mihin he ottaa yhteyttä ja ne toimintamallit toteutetaan. Tässä monialaisessa asiantuntijaryhmässä sitten tehdään sitä tilannekartoitusta ja siinä voi intensiivinen avohoito olla jo mukana. Ja meillä on kuitenkin hyviä kokemuksia myös tämän intensiivisen avohoidon jaksosta, että on tarkoitus, että se toteutetaan joka tapauksessa. Ja jos ei sen avulla saada sitten nuorta kouluun palaamaan, niin sitten on tarkoitus ottaa tämä tahoauto käyttöön. Ja kuitenkin laajoissa kansainvälisissä artikkeleissa niin suositellaan semmoista voimakasta interventioa tähän koulukieltäytymiseen. Ja sitten siitä työn sisällöstä. Eli ekaksi on tietysti hyvin tärkeää se kontaktin luominen siihen nuoreen. Ja aika usein on varmaan niin, että nämä nuoret on jo meidän nuorisopsykiatrian asiakkaita ja myöskin se on tarkoitus, että se kuraattori, se koulun tuttu kuraattori on siinä myöskin työssä mukana. Ja me ajattelin, että se kontakti niin kuin kuitenkin aina niihin peruspalveluihin säilyy, että sittenkin kun nämä intensiiviset jaksot ja tahoautojaksot loppuvat, niin se sama tuttu kuraattori on siellä koulussa, että se on niin kuin koko matkan tässä mukana. Verkostotyöskentely tässä on tietysti hyvin tärkeää, että me ajattelin, että se työskentely sen perheen kanssa. Ja tarkoituksena onkin niin kuin auttaa niitä vanhempia saamaan se lapsi kouluun. Ja että se lähiverkosto on se aktiivinen toimija tässä mallissa. Ja sitten toinen on se koulun kanssa tehtävä tiivis yhteistyö. Meille tulee sähköiset yhteydet sitten tämän auton ja koulun välillä, että sitten voidaan sitä opetusta toteuttaa myöskin, kun se nuori tulee siihen autoon, niin sitten voidaan erityisopettaja tai opettaja ottaa yhteyden sinne autoon ja voidaan miettiä, että mitä voisi nyt, mistä voisi aloittaa tai mitkä tehtävät olisi nyt hyvä tehdä. Et se on se opetuksen osuus tulee sitten niiden avulla. Siellä autossa on mahdollista tarjota sille nuorelle vaikka aamupalaa tai välipalaa. Ja myöskin sitten, jos alueella on useampi, niin voi heitä kerätä siihen autoon useampia ja myöskin sitten tukea niitä sosiaalisia kontakteja. Sitten meillä on ajatuksena myöskin, että tämän auton avulla voidaan niin kuin auttaa siihen kouluun palaamisessa, vaikka niin, että voidaan vähän altistaa sille ja olla niin kuin kilometri kilometriltä vaikka tarvittaessa lähempänä sitä koulua. Voidaan olla mukana ja saattamassa ja tukemassa siihen kouluun palaamiseen. Ja tärkeä on tietysti sitten se koulunkäynnin jatkosuunnitelma, että miten se siitä sitten lähtee toteutumaan eteenpäin. Sitten mittareista ja seurannasta, nyt meni jo loppu, niin mitataan näitä työskentelyjaksojen määriä, pituuksia tämän vuoden aikana, miten nopeasti saadaan se toiminta alkuun siitä yhteydenotosta ja tietysti tämä, miten se paluu siihen omaan lähikouluun onnistuu, kuinka paljon järjestetään näitä monialaisia asiantuntijaryhmän kokouksia ja sitten on tarkoituksena käyttää tätä SOFAS-toimintakykymittaria ennen ja jälkeen tämän jakson. Mutta sitten minä ajattelen, että tämmöisessä jotenkin tämä on myöskin semmoinen ennakkoluuloton tapa nyt ja varmaan on herättää epäilyksiä ja ihan meidän omassakin työryhmässä ja siinä organisaatiossa on miettinyt, mitä tämä tuo ja onko tämä nyt oikea keino ja
niitä esteitä tietysti löydetään, mutta me ajattelin, että tämä on semmoinen oppimisprosessi myös meille, että me voidaan tämän vuoden aikana arvioida, että mitä tässä oli sellaisia, että mitkä keinot tässä oli niitä, mitkä niinku auttoi sitä ja niitä voidaan niinku kehittää. Et jotenkin sillä tavalla myöskin lähteä tätä arvioimaan sitten tämän kokeilun jälkeen tai pilotin jälkeen, että mitä uutta tämä tuoi, mitä me tästä opittiin ja mikä oli hyvää ja missä oli sit niitä pulmia. Kiitoksia, kun sain tulla.